kuitenkin toivon mukaan varsin ainutkertainen tapahtuma, että meidän täytyisi ensisijaisesti pyrkiä siihen, että syntyvyys kotimaassa paranisi, eikä lähdetä rakentamaan maahanmuuton varaa edes ajatuksena Suomen tulevaisuutta. Och det uttalade målet med politiken med den här regeringen är att förhindra människor att komma till Finland. Så klart ska den också ha den påverkan. Hur stor den blir återstår att se, men i alla fall nu siktar man på att ha mindre människor i Finland, och det betyder att det blir värre ekonomiskt till Finland. En annan del av det här är ju nativiteten som är jättelåg, rekordlåg. Vad behöver man göra där? Här tänker jag att det kanske inte handlar om det att man skulle ekonomiskt belöna familjer, betala för barn, utan snarare tänker jag att det handlar om att skapa en framtidsbild som man kan förlita sig på, en stabil ekonomi. Se, että nähdään, että lapset olisi vaikka jonkinlainen rasite ilmastolle, tai että epävarmuustekijöiden takia ei perustettaisi perhettä, niin nämä on asennekysymyksiä, joihin pitäisi vaikuttaa myöskin asenne, ehkä voiko sanoa kasvatukseen, mutta asenteihin vaikuttamisen keinoin. Kuitenkin toivon mukaan varsin ainutkertainen tapahtuma, että meidän täytyisi ensisijaisesti pyrkiä siihen, että syntyvyys kotimaassa paranisi, eikä lähdetä rakentamaan maahanmuuton varaa edes ajatuksena Suomen tulevaisuutta.